Arvoisa puhemies, komissaari, esittelijä ja varjoraportöörit, olen todella iloinen siitä, että nyt on saatu aikaan kumppanuus Horizon Europein alle nimenomaan metrologian eli mittaustieteen alalta. Tämä on mielestäni todella tärkeä avaus Euroopalta, koska mittaustiede on olennainen perusta tietenkin meidän kaikille tieteelliselle tutkimukselle ja innovaatioille, jotta meillä on luotettavaa ja vertailtavaa tietoa. Erittäin tärkeää tutkimuksen laadun kannalta. Ja tiedämme, että tällä hetkellä Euroopan unionin jäsenmaissa metrologia on hyvin hajanaista. Meillä on paljon osaamista, mutta nyt pystymme kokoamaan sen yhteen. Ja tämä rahoituspotti, 300 miljoonaa euroa Euroopan unionin osalta, se on aika merkittävä avaus, koska kuten komissaari täällä sanoi, meidän kilpailija-alueemme, ennen kaikkea Yhdysvallat ja Kiina, ovat erittäin voimakkaasti lisänneet rahoitusta nimenomaan metrologiaan. Mutta kun katsomme eurooppalaista rahoitusta, niin se on ollut aika muuttumatonta näille tutkimuslaitoksille, joten siinä mielessä on tärkeää, että nyt osaaminen kootaan yhteen ja tätä lähdetään rahoittamaan isosti, koska se on tärkeää, kuten täällä esittelijä Carvalho totesi, muun muassa vihreän siirtymän ja digitalisaation alalla tarvitaan luotettavaa mittaustiedettä tutkimuksen tueksi. Tällä voidaan varmistaa se, että meillä on sellaisia metrologiaratkaisuja vuonna 2030, jotka kuuluvat maailman parhaimpien tasolle. Ja niillä pystytään vastaamaan monimutkaisiin mittaushaasteisiin ja uusien teknologioiden tarpeisiin. Tämä on erittäin hyvä tavoite tämän kumppanuuden takana. Ja näin pystymme myös suunnittelemaan ja toimeenpanemaan tarvittavat standardit ja säännöt entistä paremmin.